13 lähtijä on Niina Höglund ja Patrick Siuntion urheiluratsastajista. Käynnissä on Tapiola Pankki Nuorten Grand Prix-sarjan ensimmäinen osakilpailu ja sen ensimmäinen kierros täältä Kuopion Sorsasalosta. Yhtään virhepisteetöntä suoritusta ei vielä nuorissa ratsastajissa olla nähty. Nelosia on 2 kappaletta, sitten 8 virhepisteellä 3 ratsastajaa. Vieläkään ei virhepisteetöntä suoritusta saada, kun kakkoseste tippuu. Ja näin Niina Höglundkin jatkaa 4 virhepisteellä. Kolmossarjan C-osalta toinen pudotus ja nyt siis koossa jo 8 virhepistettä. Pientä taputtelua ja koputtelua tuntuu olevan nyt Patrikilla vähän siellä sun täällä. Tällä esteellä harvemmin hevoset koputtelevat mitään. Siellä on vain nauha, jolle hevonen ei kuitenkaan astu tällä kertaa. Se oli virhepisteetön vesihaudan ylitys. Sitten kuitenkin pystyesteltä pudotus taas. Nyt koossa 3 pudotusta, eli 12 virhepistettä. Ja se jää myös lopputulokseksi, kun viimeinen este ylitetään ilman virhepisteitä. 12 virhepistettä siis Niina Höglundille ja Patrikille.